Nimeni on Hilma Kallio, ja vielä sinä aamuna, jolloin poikani ja hänen vaimonsa päättivät heittää minut pois omasta kodistani, minä uskoin yhä siihen heikkoon, vanhan äidin itsepäiseen toivoon, että lapsi voi eksyä, mutta löytää vielä takaisin, että veri muistaa joskus sen yön, jolloin äiti valvoi kuumeisen vuoteen vieressä, sen talven, jolloin äiti söi pelkkää puuroa, jotta poika saisi lämpimät kengät, sen ajan, jolloin äidin kädet halkeilivat työstä, jotta pojalla olisi tulevaisuus, mutta kun näin Jannen seisovan eteisessä kasvot kovina ja hänen vaimonsa Riikan takana hymyilevän kuin nainen, joka oli juuri saanut kauan odottamansa perinnön avaimen, ymmärsin vihdoin, ettei jokainen lapsi palaa kotiin, joskus lapsi palaa vain ottamaan talon. Talo, jossa asuimme, oli vanha keltainen puutalo järven rannalla Keski-Suomessa, isäni rakentama, mieheni korjaama ja minun kyynelilläni, säästöilläni ja työlläni säilyttämä, mutta Jannen silmissä se ei enää ollut koti vaan omaisuuserä, tontti, jonka voisi myydä kaupungista tulevalle ostajalle, metsää, josta saisi rahaa, rantaa, josta saisi uuden elämän ilman vanhaa äitiä. Viime kuukausina olin kuullut heidän kuiskaavan keittiössä, kun luulivat minun nukkuvan, Riikka sanoi usein, niin kauan kuin vanha akka on täällä, emme voi tehdä mitään, ja Janne vastasi väsyneesti. Hän ei suostu allekirjoittamaan, sitten paperit katosivat laatikoistani, pankin kirjeitä oli avattu, lääkkeeni siirtyivät oudoille paikoille, ja Riikka alkoi puhua naapureille, että muistini oli heikentynyt, vaikka minä muistin kaiken, jokaisen katseen, jokaisen sanan, jokaisen kerran, kun oma poikani käänsi päänsä pois, kun hänen vaimonsa käski minun syödä keittiössä enkä vieraita häiritsemässä. Sinä iltana he eivät enää peittäneet aikeitaan. Riikka paiskasi eteiseen pienen kangaskassin, johon oli pakannut 2 villapaitaa, vanhan huivin ja lääkepurkin, mutta ei silmälasejani, ei puhelintani, ei passiani, ei edes valokuvaa miehestäni, ja sanoi kylmästi, nyt riittää Hilma, sinä lähdet hoitopaikkaan. Katsoin Jannen kasvoja. Mihin hoitopaikkaan? Hän ei vastannut heti. Riikka vastasi hänen puolestaan, sinulle sopivaan paikkaan, rauhalliseen. Silloin näin auton avaimet Jannen kädessä ja ulkona pimeän metsätien, ja jokin vanha vaisto sisälläni heräsi. Janne, sanoin hiljaa, älä tee sitä mitä ajattelet. Hän ärähti, sinä et tiedä mitä minä ajattelen. Äiti tietää lapsensa varjonkin, vastasin. Riikka nauroi. Kuulitko, taas noita vanhoja lauseita. Siksi kukaan ei usko sinua, sinä olet sekaisin. He veivät minut autoon, en huutanut, en rukoillut. Istuin takapenkillä ja katsoin, kuinka kotini valot pienenivät ikkunassa, ja ajattelin miestäni, joka oli kuollessaan puristanut kättäni ja sanonut, Hilma, älä koskaan luovuta taloa sille, joka ei osaa rakastaa siinä asuvia ihmisiä. Ajoimme kauan, ensin valtatietä, sitten pienempää soratietä, lopulta metsätietä, jossa ei näkynyt taloja eikä valoja, vain kuuset, märkä lumi ja musta taivas. Riikka istui edessä ja selasi puhelintaan. Janne ajoi liian kovaa, ja minä näin hänen niskansa jännittyvän joka kerta, kun auton valot osuivat tienviittaan, aivan kun hän pelkäisi, että joku voisi myöhemmin muistaa reitin. Kun auto pysähtyi, ympärillä oli pelkkää metsää. Riikka avasi oveni. Ulos, täällä. Kysyin, vaikka tiesin vastauksen. Janne ei katsonut minua. Joku löytää sinut. Täällä kulkee marjastajia. Marraskuussa, sanoin. Riikka tarttui käsivarteeni ja kiskoi minut ulos niin rajusti, että kaaduin polvilleni lumiseen sammaleeseen. Älä esitä marttyyriä. Jos olisit allekirjoittanut paperit, saisit asua jossain lämpimässä. Katsoin poikaani maasta käsin. Sinä jätät äitisi metsään kuolemaan talon takia. Hänen kasvonsa nykivät. Hetken näin sen pienen pojan, joka joskus pelkäsi pimeää. Sitten Riikka sanoi, Janne, mennään. Ja poika katosi. Hän nousi autoon, sulki oven ja ajoi pois. Takavalot loittonivat, punaiset kuin 2 haavaa pimeässä, ja lopulta metsään jäi vain hiljaisuus, hengitykseni höyry ja kylmä, joka alkoi hiipiä luihin. Ensimmäinen yö oli pitkä kuin kokonainen elämä. Kävelin niin paljon kuin vanhat jalkani jaksoivat, kompastuin juuriin,
Kaaduin kahdesti, huusin kerran, mutta metsä nieli ääneni. Lääkkeeni olivat kassissa, mutta vesi loppui pian. Löysin suuren kuusen alta kuivemman paikan ja kääriydyin huiviini. En pelännyt kuolemaa samalla tavalla kuin nuoret pelkäävät, mutta pelkäsin sitä, että Janne saisi kertoa kaikille minun kadonneen sekavana, että Riikka itkisi tekokyyneleitä hautajaisissani ja talo myytäisiin ennen kuin maa ehtisi sulaa. Aamun valjetessa olin puoliksi hereillä, puoliksi unessa, kun kuulin koiran haukunnan. Luulin ensin sen olevan muisto, mutta sitten oksat rasahtivat ja nuoren naisen ääni huusi. Täällä, Aatos takaisin, voi hyvä Jumala, täällä on ihminen. Avasin silmäni ja näin tytön, ehkä 25, punainen pipo päässä, koira hihnassa ja kasvot järkyttyneinä. Rouva, kuuletteko minua? Hän polvistui viereeni ja tarttui käteeni. Minun nimeni on Elina. Soitan apua. Yritin puhua, mutta ääni oli pelkkä kuiskaus. Älä, soita vielä. He luulevat. Ketkä? Hän kysyi. Poikani. Elinan silmät muuttuivat, järkytys kovettui joksikin terävämmäksi. Poikanne jätti teidät tänne. En vastannut, mutta kyyneleet valuivat poskilleni ja se riitti. Elina vei minut mökilleen, joka oli lähellä metsän toista reunaa, pieneen hirsitaloon, jossa takka paloi ja kahvi tuoksui. Hän oli entinen ensihoitaja, nykyinen luontokuvaaja, ja vaikka hän halusi viedä minut heti sairaalaan, pyysin häntä ensin kuuntelemaan. Kerroin talosta, papereista, Riikasta, Jannen velasta, siitä miten he olivat yrittäneet saada minut allekirjoittamaan luovutuksen ja miten Riikka oli levittänyt juttua muistini heikkenemisestä. Elina kuunteli hiljaa. Kun lopetin, hän nousi, haki puhelimensa ja sanoi, minä tunnen asianajajan ja minä tunnen poliisin, joka ei naura vanhalle naiselle. Silloin hymyilin ensimmäistä kertaa. Minulla on myös nimi, johon pitää soittaa. Kenen? Ari Laaksonen, mieheni vanha lakimies. Elina soitti numeron, ja kun Ari kuuli ääneni, hän vaikeni niin pitkäksi aikaa, että luulin yhteyden katkenneen. Hilma, hän sanoi lopulta, missä te olette? Janne ilmoitti eilen, että te olette lähtenyt sukulaisen luo ja unohtanut puhelimenne. Suljin silmäni. Hän valehtelee. Hän jätti minut metsään. Ari kirosi hiljaa, ensimmäisen kerran, jonka olin koskaan kuullut hänen tekevän niin. Älkää palatko kotiin vielä. Minä käynnistän heti kiinteistön turvatoimet. Hän ei tiedä kaikkea, ei hän. Ei, sanoin. Hän ei tiedä testamentista. Elina katsoi minua kysyvästi. Ari hengitti raskaasti. Hyvä. Silloin meillä on vielä kaikki. Sillä viikolla maailma uskoi minun kadonneen. Janne ja Riikka tekivät juuri kuten olin arvannut. He ilmoittivat naapureille, että olin lähtenyt sekavana. He esittivät huolestuneita, jakoivat kuvan minusta sosiaalisessa mediassa ja samalla yrittivät pankissa saada hätävaltuutuksia, koska äiti ei pysty hoitamaan asioitaan. Mutta Ari oli nopeampi. Hän jäädytti kaikki kiinteistöön liittyvät muutokset, ilmoitti pankille epäilystä hyväksikäytöstä ja avasi sen asiakirjan, jonka mieheni oli tehnyt ennen kuolemaansa. Talo, metsä ja rantatontti eivät olleetkaan Jannen perintöä, vaan minun elinikäisessä hallinnassani, ja kuolemani jälkeen ne siirtyisivät säätiölle, ellei Janne osoittaisi huolehtineensa minusta kunniallisesti ja ilman painostusta. Jos hän syyllistyisi hyväksikäyttöön, väkivaltaan tai hylkäämiseen, hän menettäisi kaiken. Kun Ari kertoi sen Elinan keittiössä, minä istuin takan äärellä villasukat jalassa ja kuuntelin kuin kuulisin mieheni äänen haudan takaa. Hän tiesi, kuiskasin, Ari nyökkäsi. Hän pelkäsi, että Janne on heikko Riikan käsissä. Ei vain heikko, sanoin, rikollinen. Elina laski kätensä olkapäälleni. Silloin palaatte kotiin vasta, kun he seisovat omien tekojensa edessä. 7 päivää myöhemmin menimme takaisin. En yksin, vaan Elinan kanssa, Ari toisessa autossa, poliisi hälytettynä valmiiksi ja 2 todistajaa mukana. Janne ja Riikka olivat juuri kantamassa olohuoneeseen uusia huonekaluja, aivan kuin talo olisi jo heidän. Riikka seisoi portailla puhelin kädessä ja sanoi jollekin, kun vanha eukko löytyy, jos löytyy, asiat ovat jo järjestyksessä. Silloin portti aukesi. Minä astuin autosta hitaasti, Elina vierelläni. Jannen kasvot muuttuivat valkoisiksi kuin lumi. Riikka pudotti puhelimen. Äiti, Janne kuiskasi. Katsoin häntä pitkään ja sanoin yhden lauseen,
jonka olin harjoitellut koko viikon. Metsä ei ottanut minua, poikani, mutta laki ottaa nyt sinut. Hiljaisuus putosi pihaan kuin jää. Riikka alkoi ensimmäisenä puhua. Tämä on väärinkäsitys. Me luulimme, että sinä. Että minä kuolin. Kysyin. Hänen suunsa sulkeutui. Ari astui esiin ja avasi kansion. Janne Korhonen ja Riikka Korhonen, teitä epäillään vanhuksen hylkäämisestä hengenvaarallisiin olosuhteisiin, taloudellisesta hyväksikäytön yrityksestä, petoksen yrityksestä ja väärien tietojen antamisesta viranomaisille. Lisäksi kaikki kiinteistöön liittyvät oikeutenne on väliaikaisesti jäädytetty. Janne horjui. Äiti, kuuntele, minä en halunnut. Katsoin häntä. Et halunnut mitä? Ajaa, pysähtyä, avata ovea, jättää minut lumeen. Hän alkoi itkeä, mutta hänen itkunsa ei tullut sydämestä, vaan pelosta. Riikka tarttui häneen. Älä sano mitään. Se oli hänen virheensä. Sillä Elina nosti puhelimensa ja sanoi rauhallisesti. Minulla on tallenne rouva Hilman kertomuksesta samalta aamulta, jolloin löysin hänet. Lisäksi lääkärin lausunto hypotermiasta ja mustelmista. Poliisi astui pihalle. Naapurit alkoivat kerääntyä porttien taakse. Riikka, joka oli viikon ajan esittänyt surevaa miniää, näki yhtäkkiä yleisön vaihtavan puolta. Tämä vanha nainen manipuloi teitä, hän huusi. Silloin avasin takkini alta pienen muovipussin, jossa oli metsästä löytämäni kangaskassin sisätasku. Tämän te pakkasitte minulle. Lääkkeet ilman vettä, ei puhelinta, ei silmälaseja, ei rahaa. Selitä se. Janne putosi polvilleen. Äiti, anna anteeksi. Riikka painosti minua. Minulla oli velkaa. Minä en tiennyt mitä tehdä. Riikka katsoi häntä raivosta kalpeana. Sinä säälittävä pelkuri. Minä katselin heitä, miestä joka oli poikani ja naista joka oli muuttanut hänen ahneutensa teoksi, enkä tuntenut voittoa. Vain syvää surua, joka oli niin vanha, että se ei enää huutanut. Sinulla oli äiti, sanoin Janelle. Sinulla oli koti. Sinulla oli mahdollisuus kertoa totuus. Sinä valitsit metsän. Poliisi pyysi heitä siirtymään sivuun. Ari meni taloon tarkistamaan asiakirjat, ja Elina jäi vierelleni kuin tytär, jonka elämä oli tuonut minulle silloin, kun oma lapseni oli vienyt minut kuolemaan. Mutta suurin totuus oli vasta paljastumatta, sillä kun Ari palasi työhuoneesta, hänen kädessään oli sininen kansio, jonka Riikka oli yrittänyt piilottaa takan taakse. Hänen kasvonsa olivat synkät. Hilma, hän sanoi hiljaa, täällä on muutakin. Janne ei ollut ainoa, jota Riikka käytti. Riikka kiljaisi. Älä avaa sitä. Ari avasi silti. Sisällä oli sopimusluonnoksia, velkakirjoja ja valokuvia miehestä, jonka tunnistin heti liian myöhään. Jannen liikekumppani, mies jonka kanssa Riikka oli nähty kaupungissa useita kertoja. Ari nosti katseensa. Tämä näyttää siltä, että Riikka aikoi siirtää talon myynnin jälkeen rahat omalle tililleen ja lähteä tämän miehen kanssa. Janne katsoi vaimoaan kuin olisi vasta nyt ymmärtänyt, että nainen, jonka takia hän oli hylännyt äitinsä, oli aikonut hylätä myös hänet. Riikka, hän kuiskasi. Riikka ei vastannut. Se vastaus riitti. Ja minä vanha äiti, joka oli viikon aiemmin maannut kuusen alla odottamassa aamunkoittoa, seisoin oman kotini pihassa ja näin kuinka heidän rikoksensa alkoi syödä itse itseään, sillä ahneus, joka oli saanut heidät jättämään minut metsään, oli nyt paljastanut myös sen, etteivät he olleet koskaan olleet liittolaisia, vain kaksi nälkäistä ihmistä saman saaliin ympärillä. Se hetki, jolloin Janne katsoi Riikkaa ja ymmärsi tulleensa petetyksi samalla kylmyydellä, jolla hän oli itse pettänyt minut, oli hiljaisempi kuin mikään huuto, sillä joskus ihmisen koko elämä sortuu yhdellä katseella, eikä kenenkään tarvitse sanoa enää mitään. Riikka seisoi portailla kasvot kalpeina, mutta yhä leuka pystyssä, kuin hän olisi voinut pelastaa itsensä pelkällä ylimielisyydellä. Ja Janne oli polvillaan soralla minun edessäni, mutta hänen katseensa ei enää pyytänyt anteeksi minulta, vaan vaati selitystä naiselta, jonka vuoksi hän oli ajanut oman äitinsä metsään. Sano, ettei se ole totta, Janne kuiskasi. Riikka katsoi häntä kylmästi. Naus ylös, näytät säälittävältä. Se lause teki enemmän vahinkoa kuin yksikään asiakirja, sillä siinä oli koko heidän avioliittonsa totuus. Riikka ei ollut koskaan rakastanut Jannea,
Hän oli vain käyttänyt hänen ahneuttaan ja heikkouttaan portaina kohti taloa, metsää ja rantaa. Ari käänsi kansiosta uuden sivun ja luki ääneen sopimusluonnoksen, jossa rantatontin myyntituotto olisi ohjattu Riikan henkilökohtaiselle sijoitustilille väliaikaiseen hallintaan, ja Janne olisi jäänyt velkavastuuseen omissa nimissään. Janne nousi hitaasti, horjuen kuin vanha mies, vaikka hän oli vasta 40. Sinä olit jättämässä minut velkoihin. Riikka naurahti hermostuneesti. Sinä jätit äitisi metsään. Älä esitä nyt moraalista. Minä suljin silmäni hetkeksi, sillä noissa sanoissa oli kamala totuus. 2 syyllistä oli alkanut repiä toisiaan, ja vaikka osa minusta olisi joskus nauttinut siitä, nyt se tuntui vain likaiselta sateelta pihalla. Poliisi pyysi Jannea ja Riikkaa erilleen, mutta he alkoivat huutaa toisilleen. Riikka syytti Jannea pelkuruudesta, Janne syytti Riikkaa manipuloinnista, ja heidän äänensä nousivat talon seinää vasten kuin varikset haaskalla. Naapurit seisoivat tien laidassa, jotkut kädet suun edessä, jotkut häpeillen, koska he olivat viikon ajan uskoneet Riikan kyyneliä ja Jannen tarinaa seonneesta vanhasta äidistä. Yksi naapuri, Leena, astui hiljaa lähemmäs minua ja sanoi, Hilma, me emme tienneet. Katsoin häntä pitkään. Te kuulitte kyllä, mutta ette kysyneet. Hän laski katseensa, eikä vastannut. Se ei ollut julma lause, se oli tosi, ja totuus satuttaa eniten silloin, kun se ei huuda. Meidät vietiin lopulta poliisiasemalle antamaan lausunnot. Elina istui vieressäni koko ajan, hänen koiransa Aatos odotti autossa, ja Ari järjesteli papereita kuin sotilaskarttoja taistelun jälkeen. Kuulusteluhuoneessa poliisi kysyi minulta yksityiskohtia. Milloin he pakkasivat laukun, oliko minulla puhelin, sanoiko Janne jotain matkalla, oliko Riikka uhannut aiemmin, olinko allekirjoittanut mitään. Vastasin niin tarkasti kuin pystyin, sillä vanhuus ei ollut vienyt muistiani, se oli vain opettanut minut kuuntelemaan enemmän kuin puhumaan. Kun kerroin takavalojen katoamisesta metsätielle, nuori poliisi puristi kynänsä niin kovaa, että rystyset valkenivat. Ymmärrättekö, kuinka vakavassa vaarassa olitte? Hän kysyi. Hymyilin väsyneesti. Nuori mies, ihminen ymmärtää kylmän vakavuuden vasta, kun maa alkaa tuntua sängyltä. Hän ei sanonut mitään hetkeen. Samalla Janne kuulusteltiin toisessa huoneessa, ja Ari kertoi myöhemmin, että hän oli ensin yrittänyt väittää minun pyytäneen päästä rauhalliseen paikkaan ajattelemaan, mutta kun poliisi näytti Elinan ottamat valokuvat mustelmistani, lääkärin lausunnon hypotermiasta ja pihalla esiin tulleet asiakirjat, hänen tarinansa alkoi halkeilla. Lopulta hän myönsi, että Riikka oli ehdottanut metsää, mutta sanoi itse uskoneensa, että joku löytäisi minut nopeasti. Kun kuulin sen, nauroin ensimmäisen kerran, eikä siinä naurussa ollut iloa. Marraskuun metsässäkö, kysyin Arilta. Hän yrittää pienentää rikoksen sopimaan omaan peiliinsä. Ari nyökkäsi surullisesti. Niin syylliset usein tekevät. Riikka taas ei myöntänyt mitään. Hän väitti minun olleen väkivaltainen, vainoharhainen, muistamaton ja vaarallinen. Hän sanoi Jannen olleen epävakaa äitisuhteessaan ja väitti itse yrittäneensä vain järjestää minulle hoitoa. Mutta hänen oma suunnitelmakansionsa, puhelimesta löytyneet viestit ja salaiset tilisiirrot mursivat hänen tarinansa pala palalta. Erityisen raskas oli viesti hänen liikekumppanilleen miehelle nimeltä Tero, jossa hän kirjoitti, kun Hilma katoaa ja Janne saa paperit kuntoon, myymme ennen kevättä. Sen jälkeen jätän hänet selviämään äitinsä haamun kanssa. Kun Janne sai nähdä viestin, hän oksensi kuulusteluhuoneen roskakoriin. Minä en tuntenut sääliä. En vielä. Seuraavina päivinä talomme muuttui rikospaikasta oikeudellisen myrskyn keskukseksi. Ari vaihtoi lukot, peruutti kaikki Jannen käyttöoikeudet, ilmoitti pankille, metsäyhtiölle, kiinteistörekisteriin ja säätiön hallitukselle, että kaikki yritykset muuttaa omistusta olivat pätemättömiä. Testamentin ehto aktivoitiin. Jos Janne todettaisiin syyllistyneen hylkäämiseen tai taloudelliseen hyväksikäyttöön, hänen perintöoikeutensa taloon, metsään ja rantaan raukeaisi lopullisesti. Tämä voi kestää, Ari sanoi minulle keittiössä, jossa Elina keitti teetä, ja Aatos nukkui matolla kuin olisi aina kuulunut sinne. Riikka taistelee. Janne saattaa yrittää sopia. En myy hiljaisuutta, sanoin. En talosta enkä pojasta. Ari katsoi minua lempeästi. Poika voi kadota, jos ette jätä mitään siltaa.
Katsoin ikkunasta ulos järvelle, jonka jää oli vasta alkamassa muodostua. Silta on eri asia kuin ovi, Ari. Oven hän sulki metsään. Sillan hän saa rakentaa itse, jos koskaan ymmärtää, mihin pudotti minut. Elina kuunteli hiljaa ja myöhemmin hän sanoi minulle, te olette kovempi kuin luulette. En, vastasin. Minä olen vain liian vanha tuhlaamaan loppuelämääni valheisiin. Mutta kun yö tuli ja talo hiljeni, minä itkin. En Riikan vuoksi, en omaisuuden vuoksi, vaan Jannen vuoksi. Muistin hänet vauvana, hänen ensimmäiset askeleensa tässä samassa keittiössä, hänen koulureppunsa eteisessä, sen päivän kun hän toi Riikan ensi kertaa kotiin ja pyysi minua olemaan lempeä, koska hänellä on ollut vaikeaa. Olin ollut lempeä. Olin antanut hänelle huoneen, pöydän, sukunimen, paikan joulupöydässä. Ja hän oli maksanut sillä, että oli katsonut minun kaatuvan sammaleeseen eikä nostanut. Sitä ei mikään tuomio voisi täysin korjata. Viikkopaluuni jälkeen Janne pyysi päästä tapaamaan minua. Ari vastusti. Elina vastusti. Minä suostuin, mutta vain poliisin ja asianajajan läsnä ollessa, talon piharakennuksessa, ei päärakennuksessa. Hän saapui ilman Riikkaa, parta ajamatta, takki liian ohut, silmät turvonneina. Heti kun hän näki minut, hän putosi polvilleen. Äiti, anna anteeksi. Katsoin häntä pitkään. Naus. Polvet eivät pese pois tekoa. Hän nousi hitaasti, mutta jäi kumaraan. Minä olin velkaa. Paljon. Tero painosti Riikkaa. Riikka painosti minua. Hän sanoi, että jos emme saa taloa, menetämme kaiken. Ja päätit, että minun elämäni oli halvempi kuin sinun velkasi. Hän peitti kasvonsa. En ajatellut niin. Juuri se on ongelma, Janne. Et ajatellut minua lainkaan. Hän itki, mutta nyt hänen itkussaan oli muutakin kuin pelkoa, ehkä ensimmäinen kapea repeämä siihen kovaan kuoreen, jonka ahneus oli hänen ympärilleen kasvattanut. Kun ajoimme pois, minä katsoin peilistä. Näin sinut tiellä. Minä melkein pysäytin. Mutta et pysäyttänyt. Riikka huusi. Sinulla oli jalka jarrulla ja käsi ratilla. Älä anna vaimosi omistaa myös rikostasi. Hän nyökkäsi, vapisi. Mitä minä voin tehdä? Kysymys oli pieni ja myöhässä. Vastasin. Totuuden. Kaiken. Poliisia. Oikeutta ja itseäsi varten. Älä pelasta Riikkaa. Älä pelasta itseäsi valheella. Jos sinussa on vielä poikaani jäljellä, anna hänen puhua. Janne lähti hiljaa ja sinä iltana hän muutti lausuntoaan. Hän kertoi velat, Teron osuuden, Riikan suunnitelman, omat allekirjoituksensa, yön metsässä ja sen, että olin pyytänyt häntä olemaan tekemättä sitä. Riikka raivostui, kun sai tietää. Hän soitti minulle salatusta numerosta ja huusi. Sinä vanha kettu, käänsit hänet minua vastaan. Kuuntelin hetken ja sanoin. Ei Riikka. Totuus käänsi hänet katsomaan sinua. Hän sähisi. Et selviä tästä. Minulla on vielä papereita. Tuo ne oikeeteen. Vastasin ja katkaisin puhelun. Riikan viimeinen isku tuli kuitenkin julkisuuden kautta. Hän antoi haastattelun paikalliselle verkkolehdelle ja esitti tarinan, jossa minä olin katkera vanhus, joka ei kestänyt poikansa avioliittoa. Janne oli äitinsä vallan alla murtunut mies, ja Riikka oli vain yrittänyt saada muistisairaan vanhan naisen hoitoon. Hän itki kameralle, puhui rakkaudesta ja vastuusta, ja juttu levisi nopeasti. Ensimmäisen tunnin aikana kommentit täyttyivät ihmisistä, jotka eivät tienneet mitään, mutta päättivät kaiken. Vanhukset voivat olla vaikeita, miniöitä syytetään aina, ehkä poika yritti auttaa. Elina löysi minut lukemasta kommentteja ja otti tabletin kädestäni. Älkää juoko myrkkyä vain siksi, että joku jätti pullon pöydälle. He uskovat häntä, sanoin. Hetken, Elina vastasi. Ihmiset rakastavat kyyneliä, kunnes näkevät kuitit. Ari julkaisi seuraavana päivänä lyhyen virallisen lausunnon, ei tunteellista, ei kostavaa, vain faktoja. Lääkärin lausunto hypotermiasta, poliisin kirjaukset, testamentin ehto, kiinteistön väärinkäyttöyritykset ja maininta siitä, että asia oli esitutkinnassa. Hän ei julkaissut kaikkea, koska oikeusprosessi oli kesken, mutta riittävästi. Sitten Elina teki jotain, mitä en odottanut. Hän antoi oman lausuntonsa. Löysin Hilma Kallion metsästä hypotermian partaalla. Hänellä ei ollut puhelinta, vettä, silmälaseja eikä mahdollisuutta päästä turvaan. Jokainen, joka kutsuu sitä hoidoksi, valehtelee.
Kun näin hänen seisovan kameran edessä punainen pipo päässä, koira vierellään ja ääni vakaana, sydämeni täyttyi tavalla, jota en osannut selittää. Oma lapseni oli jättänyt minut metsään, mutta vieras tyttö seisoi maailman edessä puolestani. Riikan tarina alkoi romahtaa. Lehti poisti haastattelun, toimittaja pyysi lisäselvityksiä, naapurit alkoivat pyytää anteeksi, ja Riikan ystävät katosivat yksi kerrallaan kuin varjot aamulla. Tero, mies jonka kanssa Riikka oli aikonut paeta, yritti poistua maasta, mutta jäi kiinni satamassa, koska hänen nimensä oli noussut esiin velkajärjestelyissä. Kun poliisi sai hänen puhelimensa, sieltä löytyi viestejä, jotka paljastivat suunnitelman kokonaan. Riikka oli luvannut Terolle rahat talosta, metsäpalstan myynnistä ja jopa minun säästötililtäni, jonka hän luuli voivansa saada haltuunsa, kun minut julistettaisiin toimintakyvyttömäksi tai katoaisin. Yhdessä viestissä Tero kirjoitti, entä jos vanha ei kuole? Riikka vastasi, metsä hoitaa tai Janne hoitaa paperit. Kun Ari luki sen minulle, huoneessa tuli niin hiljaista, että kuulin kellon tikityksen. Janne, joka oli kutsuttu paikalle kuulemaan uudet todisteet, istui tuolilla kasvot tuhkanharmaana. Hän tiesi, hän kuiskasi. Hän tiesi, että äiti voi kuolla. Katsoin häntä. Sinäkin tiesit, kun ajoit pois. Hän romahti itkuun, eikä tällä kertaa kukaan lohduttanut häntä. Oikeuden väliaikainen käsittely pidettiin joulukuun alussa. Tuomari määräsi lähestymiskiellon Riikalle ja Terolle. Jannen pääsy taloon estettiin toistaiseksi ja omaisuuden suoja vahvistettiin. Lisäksi käynnistettiin erillinen prosessi testamenttiedon aktivoimiseksi, mikä tarkoitti, että Jannen oikeus perheomaisuuteen oli käytännössä katkeamassa. Kun päätös luettiin, Janne katsoi minua kuin hukkuva katsoo rantaa. Äiti, hän kuiskasi. En vastannut. Riikka puolestaan menetti malttinsa oikeussalin käytävällä ja huusi, tämä talo olisi mädäntynyt sinun kanssasi. Me olisimme tehneet siitä rahaa. Silloin moni paikalla ollut kuuli hänen todellisen äänensä, ja se oli paljon tehokkaampi kuin mikään minun lausuntoni. Joulun alla talo oli hiljainen. En kutsunut Jannea. En voinut. Mutta Elina tuli, samoin Ari, ja muutama naapuri toi ruokaa ovelle. Ehkä syyllisyydestä, ehkä välittämisestä en kysynyt. Jouluaattona sytytin kynttilän mieheni kuvan viereen ja sanoin, sinä yritit suojella minua, mutta et voinut suojella minua äidin sydämeltä. Elina kuuli ja kysyi, mitä tarkoitat? Sitä, että vaikka lapsi tekee pahaa, äiti etsii hänestä yhä sitä pientä poikaa. Elina istui viereeni, ja löysittekö? Katsoin pimeää ikkunaa. En tiedä vielä. Ehkä oikeus löytää ensin miehen. Sitten minä katson, onko poikaa jäljellä. Kevään tullen esitutkinta valmistui. Syyttäjä nosti syytteet hylkäämisestä, törkeän petoksen yrityksestä, taloudellisesta hyväksikäytöstä ja väärien tietojen antamisesta viranomaisille. Riikkaa ja Teroa vastaan syytteet olivat raskaammat, koska heidän katsottiin suunnitelleen rikosta pidempään ja tavoitelleen taloudellista hyötyä järjestelmällisesti. Janne sai lievemmän aseman osittaisen tunnustuksensa vuoksi, mutta se ei pelastanut häntä seurauksilta. Omaisuuden osalta säätiöehto aktivoitui, talo ja metsät jäisivät minun hallintaani elinaikani, ja kuolemani jälkeen ne siirtyisivät Hilma ja Eero Kallion säätiölle, joka tukisi vanhusten oikeusturvaa ja hylättyjen ikäihmisten kriisiapua. Kun Ari kertoi päätöksestä, minä istuin kuistilla katsomassa kevätjäiden lähtöä. Säätiö, Elina kysyi hymyillen. Mieheni halusi sen varalle, että Janne pettää pahasti, sanoin. Minä haluan lisätä siihen yhden ehdon. Minkä? Sinun nimesi hallitukseen. Elina melkein pudotti kahvikuppinsa. Minun? Sinä löysit minut metsästä. Nyt autat löytämään muita, ennen kuin on liian myöhäistä. Hänen silmänsä kostuivat. En tiedä osaanko. Osasit pysähtyä, sanoin. Se on enemmän kuin moni osaa. Oikeudenkäynti odottaisi vielä, ja lopullinen tuomio kuuluisi vasta seuraavassa osassa elämäämme, mutta jo silloin tiesin, että Riikka oli menettänyt tärkeimmän aseensa, valheen hallinnan. Janne oli menettänyt talon, vaimon, maineen ja oikeuden kutsua itseään viattomaksi. Minä olin menettänyt illuusion pojasta, joka ei koskaan satuttaisi äitiään, mutta olin saanut jotain, mitä en ollut odottanut. Uuden tyttären kaltaisen ihmisen, uuden tarkoituksen ja kodin,
joka ei enää ollut vain perintöä, vaan todistus siitä, että vanhaa ihmistä ei saa heittää pois kuin rikkinäistä tuolia. Sinä kevätiltana, kun Elina lähti ja minä jäin kuistille yksin, Janne seisoi portin toisella puolella. Hän ei tullut sisään. Ei yrittänyt. Hän vain laski pienen paperikassin portin pieleen ja sanoi hiljaa, äiti, tässä on sinun silmälasisi. Löysin ne Riikan laatikosta. En liikkunut. Hän jatkoi, en pyydä sisään. En pyydä anteeksi nyt, koska se kuulostaa halvalta. Haluan vain sanoa, että menen huomenna tunnustamaan loputkin, myös sen, mitä en uskaltanut sanoa. Katsoin häntä pitkään pihan halki. Hänessä ei ollut enää Riikan mies, ei talon perillinen, ei metsästä pois ajanut kuljettaja, vaan raunio. Ehkä raunioista voi joskus rakentaa, ehkä ei. Sanoi vain, hyvä. Hän nyökkäsi, kyyneleet poskillaan, ja lähti. Otin silmälasit portilta, pyyhin ne hitaasti ja laitoin ne kasvoilleni. Maailma tarkentui, ja minä ymmärsin, että juuri sitä tämä kaikki oli ollut. Pitkän valheen jälkeen maailma tuli vihdoin näkyviin niin kirkkaana, että se sattui. Kesä saapui hitaasti, mutta varmasti. Järvenjää suli viimein kokonaan. Koivut saivat vihreän hunnun ympärilleen, ja aurinko viipyi iltaisin pitkään taivaanrannassa, mutta minun elämässäni valo ei tullut kevään mukana, vaan sen päivän mukana, jolloin oikeudenkäynnin viimeinen istunto alkoi ja kaikki ne valheet, jotka olivat vuosien ajan kasvaneet talomme seinien sisällä kuin pimeässä kellarissa, vedettiin viimein päivänvalon kaikkien nähtäväksi. Oikeustalo oli täynnä toimittajia, paikallisia asukkaita ja ihmisiä, jotka olivat seuranneet tapausta siitä asti, kun vanha nainen oli löytynyt hypotermian partaalta syrjäisestä metsästä. Minä saavuin paikalle Elinan ja Arin kanssa. Elina puristi käsivarttani kevyesti ja sanoi, tänään se loppuu. Katsoin häntä ja hymyilin surullisesti. Ei, tyttö hyvä, tänään vain päätetään millainen loppu tästä tulee. Salissa Janne istui yksin. Riikka istui muutaman metrin päässä omien asianajajiensa kanssa. He eivät katsoneet toisiaan enää. Se oli ironista, sillä nainen, jonka vuoksi Janne oli menettänyt kaiken, ei enää edes halunnut nähdä häntä. Tero puolestaan istui syytettyjen penkillä kalpeana ja väsyneenä, kuin mies, joka tiesi jo etukäteen, kuinka hänen tarinansa päättyisi. Kun syyttäjä aloitti loppupuheenvuoronsa, sali hiljeni täydellisesti. Hän kävi läpi tapahtumat yksi kerrallaan, talon haltuunottosuunnitelman, testamentin kiertämisyrityksen, valheellisen muistisairauskertomuksen, taloudelliset väärinkäytökset, metsään viemisen, hylkäämisen hengenvaarallisissa olosuhteissa ja lopulta viestit, joissa keskusteltiin siitä, mitä tapahtuisi, jos vanha ei kuole. Jokainen lause tuntui painavalta kiveltä. Kun viestit luettiin ääneen, moni salissa huokaisi järkyttyneenä. Riikka ei enää itkenyt. Hän istui liikkumatta kuin patsas. Janne puolestaan painoi päänsä niin alas, että hänen leukansa melkein kosketti rintaa. Kun hänen vuoronsa puhua tuli, hän nousi hitaasti seisomaan. Tuomari kysyi, haluatteko lisätä jotain ennen päätöstä? Janne hengitti syvään. Haluan. Hänen äänensä vapisi. En puolusta itseäni. Salissa vallitsi täydellinen hiljaisuus. Olen syyllinen siihen, että annoin ahneuden olla tärkeämpää kuin äitini elämä. Hän nielaisi vaikeasti. Minä tiesin, että se oli väärin. Tiesin sen jo ennen kuin auto lähti pihasta. Tiesin sen, kun äitini pyysi minua pysähtymään. Tiesin sen, kun katsoin häntä peruutuspeilistä. Hänen silmänsä kostuivat, ja silti ajoin pois. Kukaan ei liikkunut. Jopa toimittajat olivat lopettaneet kirjoittamisen hetkeksi. Janne jatkoi. Jos voisin vaihtaa kaikki velkani, kaikki rahani ja kaikki vuoteni siihen, että voisin perua 1 tunnin elämästäni, tekisin sen heti. Mutta en voi. Hän kääntyi katsomaan minua. Siksi pyydän vain, että äitini tietää minun ymmärtävän nyt, mitä tein. Minä en vastannut. En siksi, että olisin ollut kylmä, vaan siksi, että jotkut sanat ovat liian pieniä kannattelemaan sellaista surua. Riikan puheenvuoro oli hyvin erilainen. Hän yritti vielä viimeiseen asti vähätellä tekojaan. Hän puhui vaikeasta lapsuudesta, rahahuolista ja siitä, kuinka Janne oli ollut helposti johdateltavissa. Mutta mitä enemmän hän puhui, sitä selvemmäksi kävi, ettei hän katunut sitä, mitä oli tehnyt, vaan sitä, että oli jäänyt kiinni. Lopulta tuomari keskeytti hänet. Rouva Korhonen, hän sanoi kylmästi,
Oletteko missään vaiheessa aidosti huolestuneet siitä, että Hilma Kallio olisi voinut kuolla? Riikka avasi suunsa vastatakseen, mutta sulki sen uudelleen. Ensimmäistä kertaa koko oikeudenkäynnin aikana hänellä ei ollut vastausta. Se hiljaisuus kertoi enemmän kuin mikään puhe. Päätöstä luettiin lähes tunnin ajan. Riikka ja Tero todettiin syyllisiksi useisiin rikoksiin, mukaan lukien törkeän petoksen yritys, taloudellinen hyväksikäyttö ja vanhuksen hylkäämisen suunnittelu sekä toteuttaminen. Janne todettiin syylliseksi vanhuksen hylkäämiseen hengenvaarallisissa olosuhteissa ja taloudellisen hyväksikäytön yritykseen, mutta hänen tunnustuksensa ja yhteistyönsä tutkinnassa huomioitiin lieventävinä tekijöinä. Lisäksi tuomioistuin vahvisti lopullisesti testamentiehdon. Janne menetti kaikki oikeutensa taloon, metsiin ja rantatontteihin. Omaisuus siirtyisi kuoleman jälkeen säätiölle, eikä päätöksestä ollut käytännössä mahdollista valittaa menestyksekkäästi. Kun tuomari lopetti lukemisen, Riikka lysähti tuoliinsa. Hän näytti ensimmäistä kertaa aidosti pelokkaalta. Tero kirosi hiljaa. Janne vain sulki silmänsä. Ehkä hän oli odottanut tätä jo pitkään. Oikeussalin ulkopuolella toimittajat yrittivät saada kommentteja. Ari hoiti suurimman osan vastauksista, mutta yksi nuori nainen pysäytti minut. Rouva Kallio, hän kysyi varovasti, miltä tuntuu saada oikeutta. Mietin pitkään ennen kuin vastasin. Oikeus ei tuo takaisin sitä yötä metsässä. Toimittaja nyökkäsi. Mitä se sitten tuo? Katsoin Elinaa vierelläni. Mahdollisuuden siihen, ettei sama tapahdu seuraavalle. Se lause päätyi seuraavan päivän otsikoihin ympäri maata. Viikot kuluivat. Riikka ja Tero katosivat julkisuudesta. Janne aloitti rangaistuksensa ja velkojensa maksamisen. Talo hiljeni jälleen. Mutta tällä kertaa hiljaisuus ei ollut yksinäisyyttä. Elina kävi lähes päivittäin. Säätiön perustaminen eteni nopeasti. Asianajajat, sosiaalityöntekijät ja vapaaehtoiset alkoivat ottaa yhteyttä. Kävi ilmi, ettei minun tapaukseni ollutkaan harvinainen. Oli vanhuksia, joiden lapset olivat ottaneet pankkitunnukset. Oli vanhuksia, jotka oli pakotettu allekirjoittamaan papereita. Oli vanhuksia, jotka oli jätetty yksin ilman lääkkeitä. Jokainen tarina satutti. Jokainen muistutti siitä, kuinka helposti ihminen voidaan unohtaa, kun hänestä tulee vanha. Siksi päätimme rakentaa jotain uutta. Vuotta myöhemmin vanha rantatalomme ei ollut enää vain koti. Siitä oli tullut Hilman koti, paikka jossa hyväksikäytön kohteeksi joutuneet ikäihmiset saivat apua, lakineuvontaa ja ennen kaikkea ihmisiä, jotka kuuntelivat. Ensimmäisenä päivänä ovesta astui sisään vanha mies, joka oli nukkunut autossaan, koska hänen poikansa oli vaihtanut lukot. Hän istui keittiössä, joi kahvia ja alkoi itkeä. Luulin olevani ainoa. Minä tartuin hänen käteensä. Et ole. Juuri silloin ymmärsin, että mieheni oli ollut oikeassa vuosia aiemmin. Talo ei kuulunut sille, joka peri sen. Talo kuului sille, joka piti sen ovet auki. 2 vuotta oikeudenkäynnin jälkeen sain kirjeen. Käsiala oli tuttu. Janne. Istuin kuistilla lukemassa sitä hitaasti. Hän kirjoitti vankilasta. Ei pyytänyt rahaa. Ei pyytänyt omaisuutta. Ei edes anteeksi. Hän kertoi käyvänsä terapiassa, työskentelevänsä päivisin ja lukevansa iltaisin. Lopussa oli vain yksi lause. Jos joskus voin tehdä yhden hyvän asian ennen kuolemaani, haluan sen olevan jotain, mistä sinä et joudu häpeämään. Luin kirjan 3 kertaa. Elina kysyi myöhemmin. Vastaatteko? Katsoin järvelle. En vielä. Miksi? Hymyilin surullisesti. Koska anteeksianto ei ole kirje. Se on matka. Aika kului. Kesät vaihtuivat syksyihin ja syksyt talviin. Minä vanhenin lisää. Kävely hidastui. Hiukset harmaantuivat kokonaan. Mutta sydämessäni jokin oli keventynyt. Eräänä jouluna, lähes 4 vuotta tapahtumien jälkeen, portille ilmestyi mies. Hän seisoi siellä pitkään ennen kuin uskalsi koputtaa. Kun avasin oven, näin Jannen. Hän näytti vanhemmalta, laihemmalta, hiljaisemmalta. Hän ei pyytänyt päästä sisään. Hän vain ojensi minulle pienen puurasian. Tein tämän itse. Avasin kannen. Sisällä oli pieni puinen veistos. Vanha nainen ja nuori nainen istumassa vierekkäin penkillä. Minä ja Elina. Katsoin häntä pitkään. Kaunis.
Janne nyökkäsi. Halusin tehdä jotain, joka muistuttaa siitä, kuka pelasti sinut silloin, kun minä epäonnistuin. Kyyneleet nousivat silmiini. Ensimmäistä kertaa vuosiin näin hänen kasvoillaan jotain tuttua. Sen pojan, joka joskus toi minulle metsäkukkia ja uskoi, että äiti pystyy korjaamaan kaiken. Emme puhuneet kauan, mutta ennen lähtöään hän sanoi hiljaa, en odota anteeksiantoa. Vastasin, hyvä, koska anteeksianto ei ole palkinto. Hän nyökkäsi. Ymmärrän. Sitten hän lähti. Sinä iltana istuin takan ääressä ja katselin puuveistosta. Elina toi teetä ja istui viereeni. Uskotteko, että hän muuttui? Hän kysyi. Mietin pitkään. En tiedä. Mutta hymyilin hieman. Mutta ensimmäistä kertaa hän ei pyytänyt mitään. Elina nauroi hiljaa. Se on alku. Nyökkäsin. Niin on. Kun kevät jälleen saapuu ja omenapuut kukkivat pihalla, järjestimme säätiön 5. vuosijuhlan. Pihalla oli ihmisiä, joita olimme auttaneet. Naisia, miehiä, vanhuksia, vapaaehtoisia. Puheiden jälkeen yksi toimittaja kysyi minulta, mikä on suurin oppi, jonka elämä opetti. Katsoin ympärilleni. Taloa, järveä, Elinaa. Ihmisiä, jotka olivat löytäneet uuden alun. Lopulta vastasin, että pahin köyhyys ei ole rahan puute. Toimittaja odotti jatkoa. Pahin köyhyys on sydän, joka vaihtaa ihmisen omaisuuteen. Hiljaisuus laskeutui hetkeksi. Sitten ihmiset alkoivat taputtaa. Minä katselin järvelle päin ja ajattelin sitä yötä metsässä. Kylmää maata, pimeitä kuusia, katoavia takavaloja. Silloin olin luullut elämäni päättyvän. En tiennyt, että juuri siellä alkaisi uusi elämä. Ja kun aurinko laski veden ylle kultaisena, ymmärsin viimein jotakin tärkeää. Riikka menetti vapautensa. Tero menetti ahneutensa rakentaman tulevaisuuden. Janne menetti perintönsä. Mutta minä en menettänyt kaikkea. Koska vaikka oma poikani jätti minut metsään kuolemaan, elämä lähetti minulle uuden tyttären nimeltä Elina. Ja joskus yksi ihminen, joka pysähtyy auttamaan, on arvokkaampi kuin kokonainen perintö.